Viis mennä. Scavenger contract, Mark. Can't be dropping here. Scavenger contract. I'll copy. Ellei merkitys paks. Okei, kolme tulee tänne kuitenkin, niin se on tärkeä. Noin kaksi meni tonne. Meille tulee seuraa. Meille tulee kokonainen tiimi seuraa. Oi vittu. No me pois vaan. Tauni. Hyvä. Mä menen sinne vihreät kohti. Okei. Gas is right on your tail. Engaging hostile. Engaging hostile. Meille tonne, koska kaasu lähtee liikkeelle. Allied cluster strike arriving. Tuolla. Siellä on kolme äijää. Joo, koko tiimi oli siinä yhdessä läjässä, tuli sieltä vihreältä. Mä sain yhden toisenkin downiin, mutta yksi kuoli nyt. Kova. Kaksi tiimiä, seitsemän playeri, tää on taas voittoa. Designating target for airstrike. This is Phoenix 3. Se kaveri on siinä vielä. Vittu mä heti itteni päälle klusteri, mä oon ihan vitu pelle. Ihan vitu mesä. Noniin. Helppoa ku lapsen lyöminen. Mä downasin sen yhden ja tälleen näin. Okay. Katso sä sen siitä koneelta vaan niinku samaan aikaan kun sä pelaat. Joo. Vai jotain muuta? Oi, okay. Kato. Credit team 1. 1.